Hyvää iltapäivää YouTuben kansalaiset. Tänään Expo saan YouTubessa tunnetun Juhi Strasingin. Vansia töitä, valvottuja öitä, viikkoja tiellä saadas valtia niillä. Silmiä painai, uni anna laina, virkka mies, mikä pitää mien tiellä. Mä en pelaa vaikka Fortnitea vähän. Juh, kiitti hei. Arvatkaa, kenen kanssa Juhis meni pelaamaan Fortnitea. Se selviää aivan pian. Joo, oliko vähän väliä tai jotain? Siis se oli melkein pakko myyä, kun se olisi varmaan just väsähtänyt. Tai no, siis ihan kunnossahan se oli, kun mä sen myin. Et niin. Niin varmasti. Vähän vaihtelua. Ajattelin, että tosta nelari, mutta sit mä ajattelin, että ei helvetti, että en mä kyllä sellaista. Oisitko se skootteri? Mä en kattonut sitä videoa vielä. Mä en kattonut se video. Ja sitten klikkaa mainokset, jaa WhatsAppissa kavereille, jaa vaikka Facebookissa, tykkäät ja kommentoit. Kaikki nää. Omyk, kuinka Juhi Strasin kohtelee fanejaan. Aivan törkeää toimintaa, tämä on kostettava. Tuo alas. Hävittämään toikkaan kiinteä. Jumalauta jätkää. Mutta Juhis ansaitsi tämän källin. Saanko tarroja? Joo. Onko sulla tarroja? Saat nimmari ja voi vetää vaikka käteen. Joo, se on. Sovittu. Siis, mikä se jälkimmäinen oli? Kuulitteko tuon? Juhi Strasing on oikeasti homoseksuaali. Ja hän tekee mopovideoita peitelläkseen tätä fatkaa, mutta nyt hänen salaisuus on paljastettu. Kiitos kaikille katsomisesta. RIP Juhis 2001-2018.